tämä nyt ostin. Se on aivan turha, että sun näytönohjaan huutaa mahdollisimman paljon tehoa siihen peliin, koska sä et hyödy siitä sen enempää kuin se, oliko kerrati 30 freimiä. Periaatteessa kaikki sen yli sä et hyödy siitä, mitä sun näyttis huutaa enemmän hoosia, tai sulta kuluu enemmän virtaa ja se kuluttaa näytönohjaa tälleen periaatteessa. Niin. Mikä sitten on tässä HDR? High definition range, sun telkkarissakin voi olla se. Recon contract identified. No se meni nyt sinne. No, se on tuo. Mutta mä otan tästä. Täältä tuli jumpscare. Vittu. Miss? Pystyt ghosteista annaa. Ghosti. Assist elimination. Mä sain. Joo. Good job. Alright. Nowhere is safe for long. Better get moving. Move it. Target appears high. Stay there and you die. Wanna know what happens if you leave? I'm taking fire! Less than five to go. Bring over the wind. Over here. Back it down. Tappo. Takana. Let's see what happens when we put a bunch of killers in. Oi jumalauta, vihdoin. Don't get too cocky. I can still gut you where you stand. Otas me uusi peli tän kaa. Mitä vaan, mutta vedetään mahdollisimman pitkään. Wanna play again? No mitä? Ampu tuolla kiikarilla. Se osuu. I wanna play, GG. Wanna play again, Callahan?